No niin, heipä hei kaikki siellä ja tervetuloa seuraamaan tällaista ihan randomia. Täällä ystäväiseni, kukas sinä oletkaan? No, se on Rampe täällä, moro. Aha, okei, okay. Moro Rampe. Joo. Se on minä, Kilde 321, Subatkaa. No niin. Subatkaa, joo, ei. Loistava aloitus. Joo. No, elikkä me ollaan tässä nyt viimeiset pari, se on päivää, mutta tuntia nyt tota ihan innoissamme kokeiltiin tosi jokin aika sitten ekaa kertaa yhdessä Dungeon Defenders nimistä peliä, kuten voitte nähdä. Ja mä ajattelin vaan tehdä tämmönen ihan video tässä, koska kello on kohta 5 aamulla ja ei ole parempaa tekemistä. Ei ole parempaa tekemistä. Joo. Tää on ihan niin kivaa. Kyllä. Vielä mukavempaa olisi suuressa porukassa, mutta eräs nimeltä mainitsematon henkilöhän lähti nukkumaan. Niin. Jätti meidät tänne. Niin juus. Eiku, hetkinen, mitä? Niin just, there you go. Niin. Anteeksi, valtias. Lipsahti. Siis me ollaan ihan vitu hyvin näyttelijöitä. Joo. Oho. Tää on toka kenttä tässä koko pelissä. Me pelataan easillä. Me ei olla päästy tätä vieläkään läpi. Me ollaan 8 levelisiä. No niin. Joo. Ei. Ei. Tää on vaan, en mä tiedä. Tää on suunniteltu isommalle porukalle. No niin, kun me ei, siis ongelma on lähinnä ollut se, että me ei olla niinku pärjätty, koska siis sieltä on tullut vaan niin paljon niitä örveilöitä, että ei me olla pärjätty. Niin ja sit tää muuten alkaa taas kakkosweivistä, mä en tiedä miksi. Mut joka tapauks niistä viimeisessä aallossa tulee aina sellainen jumalaton yrkki, millä on ihan helvetistä HP. Ei jumalauta. Joo. Sen ohella sit vielä niitä muita pienempiä. Joo, yritetään vähän voittaa, joo. Joo, elikkä siis tän pelin idea on se, että tossa on toi meidän kristalli tai nexus tai mikä sen nimensä nyt onkaan. Niin minä. Kyllä. Niin, elikkä me, ja sitä pitää puolustaa noista ovista, kun näkyy enemies. Tossa on nyt enemies 8, elikkä tulee 5 ja 5 tollasta normaalia ja 3 tollasta archeria. Niin, pitää puolustaa noilta tätä, elikkä pitää niinku, ja puolustus tapahtuu joko niin, että tekee spämmiä tällaisia niinku iskuja, tai sitten rakentaa tällaisia ylivoimaisia turretteja, kuten TF2:ssa pystyy tekemään, joten engineer. No en mä tiedä, mä rakennan tähän tollaseen. Niin sekin vaihtelee tietysti klassin mukaan, kun mähän en edes tiedä, kun nää kolme klassia, eikö neljä, no niin, mä tiedän melkein kaikki. Elikkä tässä on 4 klassia, eli mä oon wizardi, koska se on vissiin kaikista helpoin pelata. En mä tiedä mikä ihme siinä on, että miksi ne on laittaneet sieltä, mut kumminkin. Sit Wilde tuolla on, hän on, mikä ton, oliko se archer? Mikä ihan vaan ranger. Niin ranger. Ja sit oli tollanen sotilas tai soturi ja sit oli kans tollanen munkki. Siis ihan semmonen luostarimunkki, et joo toi oli mun. Sitten niitä on niitä tota unlockattavia mitäliä barbaareja ja muita. Joo, sit on niitä ihmeen DLC-pakkauksia, josta saa kans lisää. Todennäköisesti ostan kyllä heti, kun jaksen. Samoin tää on ollut niin hauskaa tää pelaaminen. Osta sinäkin! Meitä ei ole käsketty sanomaan tätä. Ei mitenkään epäilyttävä. Ai ai. Mut joo, okei, mä laitoin tähän nyt sen turretin, tuliturretin, että joo. Joka niinku, kun me ollaan vast level 8 me molemmat, niin mähän on laittanut tänne tällaisia Inferno Trappeja, kun nää tää, en mä tiedä mitä varten tää rangeri tää käyttää tommosia ansoja. Kun tohon menee vihollinen, niin sit se räjähtää ja syttyy tulee ja puhuu. Joo. Onks tää muuten ja sit pystyy swiftiin painamaan sun karta. Shit. Joo, ei kauheesti. Okei, okay, elikkä mä lähtee ääni koko ajan. Joo. Joo, ja tästä tarvitaan niinku manaa, että voi tehdä noin kaikki ansoja, systeemejä, joten ja koska mullakin on loppu, eikä täältä enää kentässä löydy mitään, kun niistä saa niistä arkuista, niin aloittakaamme siis belly. Kyy. Minullahan on kiva upgradeattu varsijousi. Laitoin tähän 2, eikö 3 leveliä.
niinku aseisiinkin voi laittaa tässä pelissä leveli. Ei vittu, tää on ylivoimainen. Tää tappaa kaiken yhdestä. Ja tää on ihan vitun nopea. First person mode ja sit vähän Doomit käy. Joo, voisi itekin täältä first person mode. Tuo vaan vähän häiritsee mun näkökenttää toi mun lemmikki. Se, joka tekee 20 lähtöä sekuntia. Helvetti, kato nyt oikeesti. Ei hitto. Sitten tosiaankin tässä kartassa, tää kartta on aika hyödyllinen, koska näkee, että milloin täältä tulee vihollisia, että... Oi. Ja sit tosiaankin viholliset ei ota lämää, jos ne on tossa ihmeen Circle of Darkness. Tänne pystyy niin mennä sisältä jotain. Ja nyt tuli hieno lagipiikki. Niin tää todennäköisesti näyttää ihan saatanan helpolle ja tylsälle ehkä. Mut tää nyt on toka wave. Tää on toka kenttä tässä pelissä. Mulla on 8 leveli. Siksi tänne toka kenttään pääsee jo yli level 3 tai jotain minäkään. Joo. Me ollaan jumitettu tässä ihan helvetin kauan, koska siellä vikassa waveissa alkaa tulee niin ihan saatanasta sellaisia isoja vastuja. Tää niinku vaikeentuu ihan helvetistä. Joo, näette todennäköisesti kohta olemme feivata. Kokeiltiin äsken kolmatta kenttää, siellä tulee jotain lentäviä lohikäärmeratsastajia, mitkä tulee suoraan tonne beissiin, että ne ohittaa vaan kaikki ansat. Joo. Aha. Nyt pääs. Ai jos oli immuuni tulelle. Oh ja, en päästä. Oi, pitää korjata noin mun paskat. Näis mun ansois on tommoset, että näis käyttökerrat, et tietyn monta kertaa kun niihin menee porukkaan, niin sitten ne menee paskaksi. Sitten kun ne korjaa, niin mä voisin varmaan taas tehdä tällaisen tähän, ihan vaan varmuuden vuoksi. Täällä tuli joku keppi. Ja näyttää aika paskalle, mä otan sen. Kun me ollaan nyt, kun me tajuttiin tossa jotain vartti sitten, että miten upgradeata näitä aseita, niin, ja toi on muuten aika huonosti laitettu, noin kun kun tajusin just äsken, että mitä? Siis kun tohon jää tämmönen jäätävä rakku, että voiko laittaa siihen jotain? Itse asiassa mä voisin laittaa siihen, missä sä oot, dynamiitin. Vittu, mitä tulla? Tai no, bro, joo, en voi laittaa tohon. Täällähän on täysin päinvastaisessa suunnassa, minne oli menossa, niin on manaa arkuissa. Tosiaankin Villellä on noit aseit, niin, tai noin ansat, niin yksi sytyttää tuleen ja yksi... Otta toi hanska, niin, ja yksi myrkyttää. Niin. Ja sitten yksi räjäyttää, koska se on dynamiittipötkö. Ah, se on hauska. Tää on oikeesti tosi vaikea peli. Me ollaan oikeesti mietitty tässä, miten tää on, et me ollaan vedetty easillä me feilataan. Mä en tiedä, kui... ihan sairasta. Niin. Mut tää on varmaan tarkoitettu sitten niinku monipeliksi, niinku sanottiin. No sitten mä en ymmärrä, kun mä pelasin tätä demoa, kun siinä on just tää toka kenttä ja siinä oli... Mä pelasin mediumilla, mä olin yksin. Aloitin level 0:sta. Mä silti pääsin läpi tän. Se varmaan kato, ettei se kato, et jos kato se demo on liian vaikea, niin sit porukat sit, tää on liian vaikea peli, ettei mä rupee tätä hankkeen. No niin. Mä veikkaan, et se lopussa tuleva ogre on siinä demos paljon helpompi, ihan vaan niinku sen takia, et se ei ois liian vaikea. No niin. Kun ees demo on nyt hirveesti sii, kukaan pelaa multiplayeria. No niin. Silleen. Joo, mulla ei muuten manaa enää. Sos? No se on muuten huvittavaa, että tästä, niin kun täällä on nää ihmeen putket täällä katossa, niin läpi pystyy hyppiin. Oho. Hetkinen. Mulla on niin suuri nopeus, että mä... Joo. Aloitetaan. Aloitetaan. Ses. Sas. Tällainen läppelu tässä. Joo. No ei, tää on enemmänkin ehkä pelikatsausta. Joo, tää on enemmänkin tämmönen. Mut ensi vaikutelmat on tosi niinku, ainakin mulle tosi positiiviset. Joo. Mä jo heti sen demon aikana huomasin, että mä oon hyvä peli. Ja
siitä se sitten lähti. Jumalauta, noi orkit kuolee nopeasti. Ne muuten kuolee. Ei ne, niillä ei ole mitään sanomista enää. No, joo, on aikakin. Mulla on tässä niin kauan jo väännetty, ettei helvetti oikeesti. Joo. Kato nyt helvetti, kun sä et ollutkaan siinä. Sä näytit ihan... Ihan kun mä luulen, että sä olit toi yksi ihme goblini tos. Mitä näytäks mä noin? No niin. Hei, älkää välistäkö ihmiset, kello on viisaa. Hello, Reimikki! Joo. Joo. Mitä? Lähden yksinäiselle vuorille. Muumipeikko. Joo. Joo, äänimättä. Ei hit. Voisi opettaa. Yks. Ses. Täällä on yksi yksinäinen peikko, tuotteet, jaha. Hei, vielä on viis jäljelleen vihollisen. Ja helppi. Tää on sit kaik... Sitten tässä tää, ettei... Sitten tässä... Tää mun haamu pystytään, että you shall not pass! Kato. Ei hemmetti. Ihan OP. Please nerf. Hei, missäs vitus? Ai niin, kartta. Tossa. No jäi tohon sun ansaan. Ses, jonka mä korjaan. Tai no, refillaan periaatteessa. Sitten mä heitän tähän... toisen. Noniin. Hetkinen. Ai niin, tosta yhdestä kohtaa puuttuu dynamiitti. Mahtuuko se siihen? Ei muuten mahti. No tosiaankin tässä saa... Oi, mitä hittoa! Mä löysin jonkun paremman armoriin. Wow. Se antaa mulla speedii lisää. Teis mua movement speedii. Ei mitään. On muuten harvinainen... Tai siis aika harvinaista, että me saadaan tapettua nää monsut ennen kuin ne pääsee meidän beissiin. Wow. Joo. Se voi kans johtua, kun mulla on noin ihmeen OP-turretit tossa, niin... Joo, tää mun varsijousukin saattaa vähän. Ei täällä joku... Tänne tuli taas joku uusi. Mitä mä veikkaan nyt? Tai no ei tuskin se. No mä haluun sitten katsoa. No joo, voi sitä. No voihan sitä... No voihan sitä nyt aina vähän katsoa. Sitä nyt vähän voi katsoa. Pikkusen voi tirikistellä, että tota... Joo, ihan paskaa. Hyvin vittu. Taas tuli joku. Se on jossain kukistyy. Mä olisin, että tää on ihan random. Mä näytän teille. Meillä molemmilla tuli tää ihmeen juttu. Että kun tää on näitä itemeita. Niin... item box. Niin jonkin ihmeisen takia me saatiin niin kuin TF2-hahmoja. Ja täällä on Medic, Engineer, Spyro ja Heavy. Joo, mä myin vahingossa mun Pyron saatana. Ai hitto, sori. No mä todennäköisesti myyn nuo kaikki jossain vaiheessa jotain, koska mä haluan upgradea aseita. Joo. Ja sit tosiaankin tossa on Portal Gun, mut pitää olla... mitä... Se on se, sitä minä en myy, saatana. Okei. Pitää olla Huntress. Joo, mä oon. Tää muuten taitaa olla Huntress. Koska... Mä pystyisin käyttää sitä. Okei, joo. Mut level 30. Ranger. Level 30, siihen voi mennä vähän aikaa. Ja sit tosiaankin tossa on Wilden tämä lemmikki, lentävä tiikeri. Onko se tiikeri? Joo. No joo, mä vaan ostin sen, kun oli kiva. Hei, itse asiassa mä heitän nää mun ylijäämä manat tänne pankki. Sit mä voin käyttää niitä upgradeemiseen ja muuhun. Ja mulla ois ollut paljon. Noni. Mä pikku hetki odotan. Mä käyn laittaa vielä tonne yhteen ja katso, että... Et jos tää näyttää oikeesti teidän mielestä niinku helpolta, niin se johtuu ihan siitä, kun meillä on ollut ihan kauhean paljon ongelmia tässä, kun me ollaan kehitetty vähän leveleitä tässä, ja sitten toi... Aseet. Niin, meidän aseet on vähän Niin, ja sit noi tulipallo turretit. Niin. Mietin nyt, jos me, kun me yhdessä vaiheessa tehtiin silleen, että oli näitä niitä huonompia turretteja neljä tässä keskellä. Jos nää niitten sijaan laittais noita tulipaskoja, niin helvetti se olisi OP. Ne vaan räjäyttäis kaiken. Jep. Kaiken. No, ollaanko me valmiit? Joo. Joo. Itsehän ainakin olen. Sas.
good luck. No niin. GL, eiku HLGF. Joo. Sieltä niitä tulee. Tästä se on. Ses, ses. Ei hemmetti. Mikä? Mitä? Ne kaikki vaan kuoli. Ne vaan kuoli, saatana. Ne suli. Tää on mun turretti. Eiku... No... Alle puolet oh. niistä ehti siihen sun turrettiin. Loput kuoli. Ne vaan kuoli. Ja se, miksi mä olin hätääntynyt tossa on se, koska silloin toi merkki tossa, niin... Se tarkoitti sitä, että se on immuuni tulelle, joten... Se olisi voinut vetää väsköksi tän mun rakkaan turretin. Joo, ne ei pääse tuo. Ei hirveästi täältäkään. Moi. Mitäs kuuluu tänne? Ses. Sehän oli helppoa. Ses, missä se nyt vielä on? Ah, tuolla. Tuolla on pari päässyt läpi, kun ne on immuunit vielä. Joo. Toinen niistä räjähtää nyt. Tuolla on yksi. Ses. Oh yeah. Ja tosiaankin tää oli vast... Tää oli vast neljäs veivi mukaan. Nyt tulee... Nyt alkaa mennä vaikeeks. Hetkinen. Me pystyttäis ihan kohta pystytään upgradeaamaan näitä niin kakkostasolle näitä asioita. Joo. Koska 200 manaa. Ja kohta on max mana 200. Joo. Täällä on sulle taas joku. Oi. Over here. Over here. Siis? Joo, punaiset reunat, paska. Oh. Ihan sama. Rakennanpa jotain kivaa. Paskaa. Kivaa. Paskaa. Joo. Se on muuten niin surullisen näköistä, kun on noi ihme... Noi krokotiilit tossa. No tosi krokotiile ei olla niinku jäätävä kokoinen dynamiitti tossa. Ja selkään laitettu. Niin noi itsemurha pommittajia. Niin ne ilmeet on vaan niin surullisia tosta. I don't wanna go. Ja tosta tuli vaan mieleen se, että jos emme ole aiemmin sanoneet, niin tässä on aika hieno tää tyyli suunta tai tämä niinku... Tämä ihmeen. Niin ja jos emme ole vielä maininneet, niin minun hahmoni Persvanko näkyy. Ootas pikku, että mä otan F. Se kyllä näkyy. Käydys vähän ympäri. Nää on vaan oletettavasti tätä pikkulapsia, niin... Ja nää... Etuvarustukset on ihan... Joo. Pikkulapselle ihan... Niin. Pikkulapselle ihan... Sees, joo. Mikäs toi? Mä en ois tarvinnut niitä. Mä tarvin jostaa ihan... Tuot mä saankin manaa. Vihreistä kristalleista saa ilmeisesti 10. Joo, ja noista sinisistä vissiin. Ai ihan. Mitä mä oon käsittänyt? No mulla niistä saisi jotain 5 tyyliin. Blablabla. Upgradea näit mun Inferno-trappeja. Ja voiko sä käydä upgradea sen mun yhden... Vai onks mä upgradea on kaikki nää mun turretit? Mulla ei kyllä nää manaa. Mä korjaan tän yhden turretin. Vai mulla on varaa siihen. No voi vittu! Vai tääl narkku. Mikään korjaamus. Kreidat ainakin näin. Hetki, mitä vittu? Noni, se on korjattu. Onks toi niit? Hetkinen, sanoi Sas. Pätkäs vähän sen. Okei. Okay. Joutu... Voi vittu. Tunnenkartat.com. Siis? Joo. Tää yksi sitä ei ole. Upgradeattu. Mutta ei se mitään. Onks sul mana? No 20. Mulla on 66. Joo. Eli mä vaan teen jotain. No. Täällä ei oo arvoa. No mä vaikka heitän... Tai sit sä voit säästää kyllä ihan. Niin joo. Säästän. Noniin. Ses. GL. Hoi. Katso kun noi tulee tuolta like boss. Ei hitto noit isoja. Paljon noita tulee ees? Ei paljon. Ei hemmetti.
Joo, näin ja se hit tohon sun turretille. Yks meni kyllä läpi, no. Se. Kaatu nyt. Tapannu, mä one hittaan nää kaikki. Hei, nää ottaa damagea, jos nää... Eikö nää jotkut ottaa damagea? Vaikka ne ois tuolla rinkulan sisään. Kaikki, en tiedä miksi. Vissiin noi... rangetit, koska... Se olisi muuten ihan OP, jos ne jäis sinne. Niin. Mitä helvetti? Onks näet... ne tulee vielä 100. Tuntuu niin kuin, että ne olis loppumia. Pärjääksä siinä, jos mä käyn täällä? Pärjään. Ja mä lataan. Siis... Tänä menee hyvin. Oi! Mitä? Tuli itse muunnat kandidaattiin. Oi vittu. You shall not pass. Täytyy upgradea tän mun varsijousen tota... ei. Hitto, tekis niin mieli tot vitun lipas kapasiteetti juttu. Upgradee mut. Ei. Ai hitto, ne on siellä jo. Mitä? Nexus paskalla. Mikäli? No, jotkut vaan ku... Joo. Korjailenpas täällä tavaraa sillä aikaa, kun... Saitko sä... Joo. Tuospas muuten tekisin tällaisen hauskan. Mä itseasiassa upgradean tän... viimeisen Inferno-trapin. Sitten mä käyn upgradeaamassa ton sun turretin. Tääkö se on upgradeattu? Täällä on jotain keppejä. Näyttää aika paskalle. Mä otan ne vaan sen takia, että mä voin sit vaikka myydä ne jos... Joo. Joo. Missä tää nyt muka vielä on porukkaa? Aha, tuolla. Kujen Swansonia. Ja sit tuolla tulee joku Lonely tuonne. Forever Lonely. Onks mä ampuu sen tästä? Näköjään. Siinä on ihan 8D. Siis. En mä tiedä, saanko sitä vaikuttaa tää helpolta peliltä, kun... Niinku... Saa ehkä. Sieltä tulee toi Ogre kohta. Ei, mistä se muuten tulee noista? Se tulee täältä... Se tulee täältä midistä. Okei, jos sinne rakentais... Vielä toisen tällaisen, ja sitten... Mä en tiedä, tuleeko se keskeltä. Kyllä se pitäis tulla, kun siinä on ainakin toi yksi Ogre toi... Tai siis niinku ihan, että se kävelee, eikö tästä rappusten kesken? Niin, totta. Mut se on sen verran iso, että kyllä sen pitäis. No joo. Ja sitten vaan, se varmaan yrittää tuhota nää turretit ensin. Hups, mun piti tehdä tällainen Inferno-viritelmä. No, mä teen sen silti. Tohon viereen. Ses. No taas. Mä heittelen näitä tänne. Ei mut joo. Niin, mitä? Mitä? Että jos tää nyt jonkun mielestä näyttää tän perusteella ihan vitun helpolle, niin... Miettii, että mä teen nyt yhdellä nuolella damage 100 pyöreet. Ja sit sillä Ogre-viritelmällä on jotain vitun 20 000 HP:ta. Näkee kohta kyllä. Hetkinen, minigani. Oi saatana. Mä ekuippaan sen. Että aiemmin mä teen jonku 40 damagea. Ja ammuin ihan helvetin hitaasti. Ai vittu, mä haluun tähän tota attack speediin lisää. Atalo tai sopua? Tai no en tiedä kyllä haluunko. Tai oikeastaan vois... Hei, mä voin kattoo. Paljon tää uppaaminen maksaa.
item box, ei item box, vaan hero info. Tää maksaa vaan 50. Jumalauta. Mut sun pitäisi katsoa, pystyykö se siihen sitä, sitä attack speedia pistää lisää. Kyllä mun tietääkseni pystyy aina, nyt pystyy. Shots per second. Voi paska. No tuo on kyllä ihan paska. Ja mitä vittua varten mä saloin kehittää? Tää on ihan huono. Paska. Hyi. No joo. Ihan vitun sama. Mä vaihdan asetta. Tämä give to hero. Tähän pistetään lukko. Siellä on all. Näin. No joo, tätä rahaa tai mitä liian banked manaa saa aika nopeasti tässä. Joo. Ei se mitään väliä, jos vähän kuppailee. Mites toi? Olis pikku hetki, mä käyn vielä laittamassa tänne yhden. Mana. Täällä on jo taas joku crossbow. Huomas muuten, että miten vaikuttaa tää se kenttä, mitä pelaa näihin droppeihin. Kun sä kolmoskentässä alkoi tulla ihan helvetin hyviä aseita vastaan. Joo. Ja tosiaankin me ollaan vasta niinku kakkoskentässä tässä, et... Joo. Aloitetaan. Tai sä voit jo aloittaa mää. Mä targettaan heti sen saatana ogren. No nyt se ei kyllä pärjää, kun mulla on niin vitusti omakea. Ja tosin noi turret, me valmistauduttiin kerrankin siihen. Ei se ehdi edes tulla lähellekään. Ei hitto, jos olisi vain 9 manaa, niin mä saisin tehtyä tohon yhden vielä, niin se olisi niinku näkentäminen barrikaari. Siis, mulla on vaan 0 manaa. Okei. Okay. Vaan 0 manaa. Ja saatana. Tosiaankin tässä, että voi aloittaa tässä wave, niin pitää käyttää kristallin luona, ja sit molempien pitää painaa tuota. Vaikka yksi on ehtinyt painaa sitä, niin sitten on jotain noin 1.5 minuuttia aikaa. Katsotaas. Sieltä se tulee. Mistä se tulee? Mistä? Ei hitto. Tuleeko se sieltä? Siellä. Ei, tuolla se on! 9! Melkein 20! Voi vittu. No sehän kuolee äkkiä. Oikeesti. Vittu se kuolee. Nyt ollaan varauduttu. Nyt kerrankin. Kerran elämäs. Ei näe tällaista tilannetta niinku niin montaa kertaa elämässä. Vittu se sulaa. Mitään väliä, jos pussaa läpi sieltä muista. Ei hitto! Nyt! Joo. Se on siinä. Sinne meni. Yes. Nyt mä lähden muille maille. Third person. Eiku. Joo, tää menee hyvin hei. Sait kuten pahin puoli. Niin joo. Toinen juttu, miksi toi nyt saattoi näyttää aika helpolle, on se, että me ei oikeesti oltu valmistauduttu ollenkaan siihen viimeksi. No niin, se tuli kuin yllätyksestä. Mitä hittoa? Nyt. No joo, esittely videolle ehkä mieluummin tällainen, mikä menee silleen hyvin ja... Joo, niin saatat silleen positiivisen kuvan. Ja kivalle ihan superrankeissa. Ja nyt... Niin. Ja nyt kato porukat, kun siellä on ihan ne valittaa, että on hankala peli, niin sitten pitää itse hankkia se ja todistaa niille lukella, että onko se oikeesti hyvä. Joo. Tosat, mulla on kyllä... Jos tää muuten porukat tää peli, niin... Vittu! Paska helvetti. Minut räjäytettiin. Itsemurha paska. Niin. Mulla on kyllä tullut kommentteja siitä, että se on jotenkin viihdyttävää, kun mä oon rakeis jossain videossa.
Mut no joo. Voi vittu, haistakaa nyt paskalla. Vitun homo. Lähtee tämä saatana paskakas oikeesti. Vittu mä en enää kattele. Joo. Se oli hyvä näyttely. Toi oli tollain... Yritin näytellä itteeni. Mun mielestä lukenut kyllä. Niin on. Juuson näyttely on helppoa. Voi vitun kamtasia. Ai niin. Voi helvetin jumalauta, saatana vittu! Oi saatana, tähän menee ihan vitun helposti. Näitä on paljon vähemmänkin kuin... Näitä oli jotain 400 silloin, kun Juuso oli mukaan. Eikö ei myös päästy tähän waveen asteen? Ei niin. Sillä menee vika. Aja! Nyt me päästiin vittu viimeinkin tää paskakasa läpi. Mä saan muuten levelin. Mäkin sain leveli. Nyt ihan vitusti damagee, nopeutta. Ja... Hei, jumalauta! Ei vittu saatana! On level 9. Mä voin laittaa... Trap detonation countia. Level upista. Ajaa. Ne kestää kauan. Joo. Tiedätkö vituttaako nyt tässä vaiheessa? Katotaas. Pystynkö mä en pysty enää laittaa. Hei, täällä onko haulikko? Ihan paskaa. Okei, eli siis tää level up-systeemi, no, tää toimii tällä, että pitää sit saa, aina kun saa levelin, niin saa tietyn määrän tällaisia skill pointteja. Mene sinne pois sinne. Hei, tässä voi kerää niin paljon manaa kuin pystyy. Tässä lopus näköjään. Aja. Täällä on jotain keppejä taas. Ootas, mä tulin ihan jostain. Katsotaan taas. Mitäs laittais? Mä pistän vaikka... Voi haulikko. Paskan näköinen haulikko, otan sen silti. Pitää mennä siihen tavernaan vielä sekoilemaan lopussa. Jotain ehkä. Koska mä haluan... Joo, mä pistän vaikka. Oja, nyt on level 9. Joo. Tää meni kun hienosti, että on joku... Meni. Ses. Meni hyvin. Kyllähän tää... Se kolmoskenttäkin varmaan sujuu sitä jälkeen. Joo. Et kun nyt tietää oikeesti jotain asioista. No niin. Se on joo, oliks tää... Oliks tää nyt... Mennäänkö mä vielä näyttää sun toi hieno kämppä, niin... Hieno kämppä? Joo, hetkinen. Mistäs vitusta sinne pääsee? Return to tavern. Tjuh. Ei, mitä? Mitä? Eiku niin joo, aktivate. Unohdin. Joo, tarviiks ne et sen enempää kattoo? Ei tarvi. Tässä on kaikki statukset. Et... Joo. Niinkäs level? Niinku mitä paskaa? Nyt tää kun se menee suoraan seuraavaan kenttään. Voi paskaa. No mä vaan meen sit siitä sinne tavernaan. Joo. Nyt tälläinkin toi ois ollu. Toi on tommonen seuraava kenttä. Et täällä tulee lohikäärmettä ja ogrea ja örkkiä ja... Itsemurhaliskoa ja kaikkea ja... Ja täällä on ihan hitolliset... Mitä hitto se alkaa Wave 2:sesta? Jaa. Jaha. Johtuskohan se jotenkin siitä, että meitä on 2 tai jotain, minä tiedä. Se joo. Kun 4, niin alkaa Wave 4:sesta. Joo. Joo. Hetkinen, nyt mä haluan kokeilla. Nyt mä haluan kokeilla. Eikö siis tällainen on sit tää lepopaikka? Täältä löytyy kaikkea. Eikä mulla kaatunut. En mä usko, kyllä se tossa olet. Kone taitaa vähän jäätä. Mut tuli Windowsin virheilmoitusääni äsken. Dyn. Joo, näköjään kaatu, mä lensin ulos. No, näihin kuvia on hyvä lopettaa. Ei helvetti, tää on toka kerta kun tällainen co-hostin jakso loppuu niinku... Skype-pelko! Ei helvetti. No, tähän perinteeseen on hyvä lopettaa. Kiitos kun katsoitte ja toivottavasti tää on inspiroinut teitä hankkimaan tän mahtavan pelin. Elikkä, ja jos te joskus hankitte, niin munkin kanssa voi sitten lisätkää vaan Silento streamiin, niin... Steamiin, niin voin sitten kanssanne pelailla. En aina välttämättä ole paikalla, mutta... Niin. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin.